Pitkä liina. Ramppaa jo oli sen verran rankkaa rupeamaan, että periaatteessa ei enää niin kuin tässä testissä niin paljon niin kuin paremminhan ei pysty enää koira niin kuin tekemään. Se oli niin satasella. Siinä alussa oli muutama sekunti, kun se joutui miettimään, mutta sitten kone käynnistyi. Ja sen jälkeen niin kuin näette, aina kun kääntyi, niin vielä ääneen tuli vielä aggressiota lisää. Ja sitten se oli tosiaan, täristen yritti mennä, kun karhu oli hetken aikaa, että sinne pyllypuolelle, että se oli mennessä kato nuuhkasemaan. Tämän koiran tässä, jos vielä niin se takapäin, niin tää kyllä nippasis karhua sitten, kun se saisi aikaa vähän lisää, että toi alkujärkytykset ja muut meni, mutta nyt on meinaa sitten vastaa kyllä aika useamman 10 kilometrin lenkkiä tää rupeaa. Ja se mikä tässä hienointa on, tää palautuu noin jumalattoman hyvin, niin vaikka noin pitkään jatkettiin ja se oli noin aggressiivinen ja täysillä mukana, niin ei ole mitään, se on sitä mieltä, että hommaa voitaisiin nyt taas jatkaa. Et on kyllä upea yksilö, että siitä ei pääse mihinkään.